and Special Olympics start is on the way. Ja näin eri Special Olympics lähtö on matkalla. Tässä siis rata 2 Anna Laitinen vesisamoilijat, rata 3 Minna Polonen Hanajaveden vesikot, rata 5 Matti Hämäläinen Vesa, rata 6 Mikko Kivikko Vabe ja rata 7 Jarmo Patana KPR. Näin rata 7, Jarmo Patana tulee johdossa, hyvin myös rata 5, Matti Hämäläinen. Näin Jarmo maalissa, seuraavana Matti Hämäläinen. Tiukkaa kamppailua käydään ratojen 2 ja 6 välillä, rata 2 Anna Laitinen ja rata 6 Mikko Kivikko maalissa. Ja vielä rata numero 3. Minna Palonen lähestyy maalia. Ja näin